No moi! Anna täällä, sun artisti, äänicoach ja musaoppe. Tervetuloa hei mun joulureaktiosarjan toiseen osaan. Tänään vuorossa on Voxef ja heidän versionsa Mary Did You Knowsta featuring Mark Lowry. Tämä kappalehan on siis Markin ja Buddy Greenin tekemä ja Markin esittämänä. Olen tätä kappaletta kuullutkin, mutta mitä saadaan, kun tähän yhtälöön yhdistetään Voxef? Let's find out! I already know I'm going to love this. Mary, did you know your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? Ihanaa. Tämä sovitus laittaa Markin upeasti Frammille. Taustalaulu on selkeästi taustalaulu, eikä kilpaile leadin kanssa. Let's enjoy some more of this. And this child that you've delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to the blind man? Mary, did you know your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? And when you kiss your little baby, you have kissed the face of God. Oh, Mary, did you know? Oh, sorry. What a gorgeous build-up! And release. Hienoa kanonin hyväksikäyttöä. Otetaan vähän taaksepäin. Kanonhan on siis se, että sulla on laulullinen teema, esimerkiksi Mary did you. Ja se toistetaan eri stemmoissa. Mary did you, Mary did you, Mary. Or Mary did you, in this case. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb, the praises of Hieno sopraanolinja kulkemassa tuolla ylhäällä. Oh my god, Mark, breathe. Mary, did you know your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? This sleeping child you're holding is the great I am.
Okay. Those long notes, man. Niin upeita. Koska Voktavessa on monta laulajaa, on piilohengitys mahdollista. Esimerkiksi saman stemman laulajat hengittävät eri aikaan luoden illuusion loppumattomista nuoteista. Hyvä kuorokikka, käytän sitä myös itse kuorotyössä paljon sovittaessa. Halusin sanoa sen jo tuossa aikaisemmin, mutta en vaan kyennyt. Oli niin nautittavaa musiikkia, että piti vaan ottaa kaikki sisään. Okei. Wow. Mark's voice is so pleasant. And this arrangement, Mother Mary and Jesus Christ, thank you, Jamie. Now you can see Jamie Ray for this one. Tällainen sovitustyö vaatii sekä näkemystä että ihmisäänen tuntemusta. Toki se tarvitsee myös etevät esittäjät, eihän siitä muuten tulisi mitään, mutta sovittajalla on todella iso rooli myös, etenkin tällaisessa a cappella-laulumusiikissa. Kuorolaulussa on sitten taas omat haasteensa, kun verrataan soololauluun, esimerkiksi yhdenmukaistamisessa vibraattojen, volyymien, rytmin, äänten miksauksen ja sen sellaisen suhteen. Ja kun se tehdään näin kovalla standardilla, tällaiset lauluyhtye-esitykset menevät siis heittämällä mun mielestä nautittavimpien esitysten joukkoon. I might be a little bit biased though, because I am a singer, but... Okay, let's deconstruct this performance a bit. Tää versio on aika rubato, mikä tarkoittaa sitä, että ei ole semmoista tiettyä klikkiä ja tempoa, vaan tempon käsite liukuu ja kappale etenee enemmän sellaisessa fraasien vaatimassa flowssa. Se ei ole todellakaan helppo toteuttaa. Mitä enemmän ihmisiä, myös kuten tässäkin kuvassa näkyy, sitä enemmän sitä pitää treenata. Siis tosi paljon, jotta ryhmän ajoitukset esimerkiksi hitsautuu tiiviiksi. Kuunnellaan hetki. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know your baby boy will save our sons and daughters? Tällaista lead-painotteista vetoa mä itse varmaan lähtisin treenaamaan niin, että lead vakiinnuttaisi fraasinsa, eli sen oman rytminsä, if you will. Ja kuoro harjoittelisi stemmat sen ympärille. Olisi mielenkiintoista tietää, kuinka Voktav ja Mark Lowry ovat yhdessä tämän esityksen rakentaneet, sillä Markhan vetää tämän leadin ihan superisti, todella suurella ammattitaidolla, ja kuoro seuraa häntä ihan äärettömän hyvin. No, tässä kohtaa itse asiassa tuli jo toinen asia, mihin mä halusin puuttua. Mark. Mikä upea, värikäs tulkitsija. Tässä kuullaan hyvin, kuinka hänen äänensä tekstuuri vaihtelee vaaditun tunnelman mukaan. Hapekas mix. Iso nuotti, belt. Kuulitko ton? New. Siellä oli jopa pieni vocal cry. Kuunnellaan tuo pätkä uudestaan. Tosi nättiä. Eli hän lähtee sellaisesta hapekkaanpuoleisesta mix-äänestä, josta hän menee suureen belt rintaääninuottiin, ja sen jälkeen sinne lopuksi tulee tommonen pieni voihkaisu. Tässä on jo belt. Siellä oli vielä cry. Hienovaraista työskentelyä. Tuommoisesta mä kyllä siis nautin. Tässä heti perään taas tulla. Joo, mä haluan puhua tosta U-vokaalista, jota kuoro käyttää. Tässä kuoro pysyy selkeästi taustalla hiljaisella U-vokaalilla, mutta kuunnellaas,
Mitä tapahtuu, kun vokaalia avataan hieman? Will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy... Tokan säkkärin alussa tuo vokaalin avaus, semmoinen voittoinen, todella toimii tuossa kohtaa. Se tuo kivan lisän toiseen säkeistöön, eräänlaisen kysymys-vastauselementin, liidin ja lauluyhtyeen välille. Samalla volaa ja intensiivisyys nousee. Will give sight to the blind man. Mary, did you know your baby boy? Kuoro ei olekaan tässä kohtaa enää niin taustalla, vaan tulee lisää läpi. No vastalaulun puolessa välissä, tai puolen välin jälkeen ehkä vähän kuulin kuoron ottavan sanoja mukaan. Se on myös hieno sovituksellinen elementti, joka on säästetty huippukohtaan. Apexiin sinne. Kelataan nyt sen ohi kuitenkin tänne loppuun. Vaikkapa tosta. Täällä on kuitenkin samanlainen homma. Lisäksi siellä on nopea dynaaminen siirtymä. Kuunnellaan se. A-vokaalista U-vokaaliin dynaaminen siirtymä ruokii tuota pianissimoa. Ja siis hei, pakko antaa kredittiä tuolle korkealle sopranoleidille. Mikä hänen nimensä mahtaa olla, en tiedä. Volyymikontrolli on vaikeaa noin korkealla. Hän blendaa upeasti muuhun ryhmään tulematta liikaa esille, plus tuo lopun suoran nuotin kruunaava vibraatto. Upea. Upeaa. Kiitos kaikille, ketkä suositteli tätä vetoa mulle. Täytyy sanoa, jos et jo huomannut alun reaktiostani, että tällainen musa iskee koskettavuutensa puolesta mulla tosi syvälle. Puhutteleeko lauluyhtyeen musiikki sua vai suositko toisenlaista joulumusiikkia tai toisenlaista musiikkia silloin, kun sä tarvitset rauhoittumista tai hiljentymistä? Tuu jakamaan ajatuksiasi tonne kommenttiosastolle ja muistathan myös tilata mun kanavan, tykätä tästä videosta ja klikata sitä kelloikonia, että et myöhästy mun seuraavan reaktion ensi-illasta ja ensi-ilta-chatista. Nähdään siellä toivottavasti ja mukavaa joulun odotusta. Moi moi!